Tervetuloa käyttämään e-muovisovellusta. Sovelluksen ohjeet on jaettu 3 välilehdelle, joita pystyt selaamaan seuraava ja takaisin painikkeella. 3. ohjesivun jälkeen painamalla valmis pääset lisäohjeisiin, jossa on muun muassa kattavammat käyttöohjeet. Lisäohjeisiin pääsee jälkikäteen myös päävalikosta. Ensimmäisellä käyttökerralla on tärkeää käydä täyttämässä asetukset. Asetuksiin annetaan omat tiedot ja sen lisäksi etäisyydet muovien hankintapaikkaan, jätekeskukseen ja muovien kierrätyslaitokseen. Jos nämä etäisyydet eivät ole tiedossa, voit päävalikosta valita kuljetusetäisyydet, joka avaa karttanäkymän. Karttanäkymässä pystyt etsimään jätteenkäsittelylaitoksia ja hankintapaikkoja. Helpointa tämä on käyttämällä hae-painiketta ja suodata. Paikan tyyppialta pystyt valitsemaan jätekeskuksen, hankintapaikan tai kierrätyslaitoksen. Valitse paikan tyyppi, paina valmis ja pystyt valitsemaan kartalta yksittäisen pisteen ja painamalla ajoneuvon kuvaa pystyt määrittämään etäisyyden pisteeseen. Asetusten täytön jälkeen voit tehdä ensimmäisen ilmoituksen. Ilmoitusvälilehti on jaettu 4 osaan. Ensimmäisessä osassa on kaikki sovellukseen tehdyt ilmoitukset, joita pystyt selaamaan. Ja pystyt myös laajentamaan näkymän painamalla nuolia. Toisessa näkymässä on itse tehdyt ilmoitukset, joita pystyy muokkaamaan ja poistamaan. Uuden ilmoituksen pystyy tekemään laajentamalla näkymän ja klikkaamalla plussaa. Seuraavassa näkymässä valitaan, minkä vuoden ilmoitusta ollaan tekemässä vai ollaanko tekemässä arviota. Tietojen täytön jälkeen paina tallenna. Ilmoitukset on käyty sanallisesti läpi raporttikohdassa ja myös graafina ruudun oikeassa laidassa. Oma tila välilehdellä käydään läpi, mistä säästöt kustannuksissa koostuvat ja mistä voisi säästää vielä lisää ja miten päästöjä on vähennetty ja miten päästöjä voisi vähentää vielä lisää. Vertailuvälilehdellä pystyt vertailemaan omia kustannuksiasi ja päästöjäsi per muovitonni muihin ilmoituksia tehneisiin tiloihin. Päävalikon takaa löytyy vielä lisää muovitilastoja, jotka on laskettu kaikista ilmoituksista sovelluksessa.